No niin, moi vaan kaikille, tervetuloa Samsupelan ensimmäisen videon pariin. Ja tänään pelataan jotain ihan helvetin vanhaa peliä, joka nimi on MV3 Minecraft. MV3 multiplayer ja mun netti ei toimi. Vittu. Voisitko vittu toimia nyt? Kiitos. Tää on mun isoveljen käyttäjä, joten pelataan nyt silti. Mä en tiedä, tää OBS taitaa vähän kustaa tässä. Mutta ei se haittaa. Tai no kyllä se haittaa, mä katon sen kohta. Sitten mä katon sen videon päätteeksi. Sitten mä kuvaan sen uudestaan sitten taas. Joo. Tällä mä käytän ehkä tässä pelissä ACR ja MP7. Minulla on MP7 Scavenger Pro, Quick Trap ja sitten te näette ne tuolta noin. Ja nää. Tää on vielä 16 minuuttia. 16 minuuttia, mitä vittu. 16 sekuntia. Ja nyt on siis kesäloma-aikana mä aloin tekemään tälle Samsupelaa-kanavalle. Eikö Samsu Plays? Vai oliko Samsupelaa, Samsu Plays vai Samsu Plays? En mä muista, mutta alan tälle tekemään todella paljon videoita. Tai no, todella paljon. Mutta videoita aloin tekemään uudestaan, koska mä en jaksa niitä vlogityyppisiä videoita enää tehdä, koska mua kiinnostaa nyt eniten pelivideot. Ja varsinkin tää MV, Minecrafti ja kaikki muu, mitä maailmasta löytyy. Paitsi jotkut niin. Semmoista mua kiinnostaa nykyään. Mua ei enää kiinnostaa sellaiset vlogityyppiset videot. Ja ne vlogit oli, BTV:n vlogit oli ihan täyttä kusta. Varoitus, mä en osaa pelata MV3, joten vittu taas tää kiiresenssi on vähän paskallaan. Controls, movement, ei. Actions, ei. Look. Mouse sensitivity. Nyt. Mikä sensitivity? Ensimmäinen tappo tulee. Ai vittu. Control. Fuck. Jumalauta. Mitä mä teen? Etkäs me pelataan koneella. Koska mulla ei ole elkatoa. Niin, eli kesäloma alkoi ja videoita alkaa satelee jonkun verran. Mä oon keskittynyt enemmän peliin kuin tähän videoon. Mitä vittua? Jumalauta. Eli niin. Mitä nyt? Eikä me pelataan domessa, niin kuin näette. Ja tässä on vaikeeta puhua ja pelata samaan aikaan. Kun on kiinnostunut tähän peliä enemmän kuin tähän videoon. Se on tosi vaikeeta ja vittu. Ja sen takia mä oon vasta aloittaen, kun mä stopin. No vittu! Niin sen takia. Ja mä pelaan eniten konsolilla MV3, koska mulla on pleikkari 3. Pelaan sillä kyllä eniten MV3. Täällä pelaan FIFA 15kin. Jos teillä on MV3, pyytäkää Mansure X kaveriksi. Tuossa pleikalla, niin voitte sitten meikän kanssa tulla pelailemaan, jos te tietenkin haluatte. En tiedä usko, että haluuks kukaan. Mutta niin.
Mitä Eli tämä Sangsu pelaa ensimmäinen video. MVK ja mä en tiedä yhtään mitä mä puhun, mutta siis mitä mä puhuisin. Kun mä tiedän mitä mä puhun. Mitä vittua mä tein? Niin. Elikkä tämä matsi päättyy kohta, mä lopetan tämän videon tähän, elikkä mä kerron nopeasti vähän itsestäni. Mun nimi on Samsu. Mä en kerro vielä mun oikeat nimeä. Mä tein kohta 14. Mä asun Etelä-Suomessa ja mun veljekin... Mitä hittoa? Niin mä asun Etelä-Suomessa. Ja mä täytän kohta 14, eli mä oon 13. Ja... jos te tykkäät, niin mä halusin pitää myös Q&A, että voitte laittaa tämän videon kommentteihin kysymyksiä. Niin voisit tehdä niistä sen kysymysvastausvideon. Elikkäs hei. Kiitos, että teidän aika tyylesään ensimmäisen videon tällä kanavalla, mutta hei. Kommentoikaa tonne alas niitä Q&A-kysymyksiä ja me nähdään seuraavassa videossa. Mä en tiedä yhtään milloin se tulee, mutta moido.